Asiakasomistajana saat bonusta sähköstä. Imatran seudun sähkön S:n saat sinulle sopivana vaihtoehtona. Markkinahintoja seuraavana S-sähkösopimuksena tai S-pakettina kiinteällä kuukausihinnalla. Lue lisää ja tee sopimukset osoitteessa bonustasähköstä.fi. Aloitellaan pikkuhiljaa lehdistötilaisuutta tänään täällä Imatran Ukonniemessä. Imatra Kiteen päättyi vierellä Kiteen. Voitto on 0-2, ensimmäinen jakso 0-4, toinen jakso 4-6. Lehdistötilaisuus paikalla on kummankin joukkojen pelinjohtaja sekä yksi palkitus paikalla myös lehdistöä ja huomaa Ristoa. Aloitetaan vieraiden ykköspalkitulla Hannes Pekkinen. Kiteen pallolla tänään aika miehekäs ottelu, voisi sanoa, tai miten Kiteen nää tämän tämmöinen taistu? No, oli kyllä kauhean paras peli ehdottomasti, että ei ole noita kolmen pisteen voittoja tullut tähän mennessä kuin yksi kappale, niin oli kyllä tosi hyvä matsi ja oli semmonen niin kuin toi huoku semmonen kiima oikein tuossa kentällä, että kaikki halusi tänne kyllä varsinkin just sen kolmen pistettä. Tosi maukas voitto. Kyllä, ja varsinkin ottelun alussa näytti siltä, että Kiteellä lähti tuohon otteluun tosi reippaalla otteella. Tuossa tänä viikolla oli mediasta sai bongattua, että sorvasi Kite jatkosopimuksen tuonne Kiteelle. Että... Mulla oli jo valmiina ensi vuosina, en sen enempiä jatkoa sorvannut. Siellä on muut miehet on kyllä sorvannut. Viisi muuta heppuu tosi sorvannut. Aivan, sitten on katsonut taas läpi silmiä, mutta sanotaan sitten siitä asiasta kuitenkin, että teillä on porukka jatkaa myös ensi kaudella tässä näin. Että... Kyllä joo, siinä rupeaa olla ihan hyvä runko ensi kaudellekin, että mutta ei niitä hommia etuna nyt vielä sen kummemmin, että pelataan tämän kasvalta pois. Aivan. Jos mietitään sitten ihan tätä lähitulevaisuutta, niin Joensuuta vastaan seuraava matsi. Ei kanssa keskinäisessä tuli vähän reilummin kuokkaa, mutta milläs miettelee seuraavaa matsista? No tosi kiva päästä pelaamaan tänään. Paikallisderbyt on kyllä mukavimpia pelejä pelata, niin mikä siinä. Ja viime vuoden oma kotiseura, niin mukavaa se on lähteä haastamaan. Joo, tuolta vähän lämpimämpää keliä varmasti pelissä lämpöä riittää sitten siltä osin. Jos lehdistöllä ei ole kysyttävää Pekkiseltä, niin päästään Pekkinen sitten loppuverta. Kiitos Hannes. Kiitoksia. IPVn ykköspalkittu tänään Juuso Lattu. Juuso Lattu ja tuosta vähän harmasta massasta nousi kyllä esille tänään kärkkärit 6-7. Kiteen luukkarina tänään Ville Liukku, kuinka paljon tutun miehen nopea luukkarointi on viimeinen peli? No itse meni ekas vuorossa, niin meni siihen, että sovittiin tietyt jutut, mitä lähdetään pelaamaan ja sitten ihan niin kuin noudatettu sitä, että Liukku kun pääsee pelaamaan silloin tälle peliä, niin kyllä se on kova jatkotusta ollut sen äänessä, pitää vauhtia ja veemäistä syöttiä koko ajan, mutta eka jakso meni Liukulle ja sit saatiin hommasta onneksi kiinni. Avausjakso oli hyvin hengetöntä IPV:ltä tältä kaudella. Menikö tää ylilatauksen piikkiin vai TV-kameroiden piikkiin vai mistä se jäi sitten kiinnostamaan loppujen lopuksi? No nyt kun se Kirolla, niin sanotaan nätisti, että erittäin huonoja suorituksia pesien väleillä ja maailmassa. Että luokatonta pelaamista, eikä vaan ansattu yhtään mitään. Että harmi, että edelleenkin vähän osui keppiin, niin me jätiin se 4-4 tasoituksen tuomatta siinä toisella jaksolla, mutta ei niin saatu hänelle ikällä sun tilannetta. Ja muutenkin katsoo näitä meidän kärkilyöntä ja ajatellut kansat yrittää mitään tästä tasolla. Näin kyllä, että ei IPV varmakaan sisäpelikuplaa tänään tässä mielessään ollut, mutta ulkopelissäkin oli kyllä parannettavaa. Onko tästä mitään viemistä seuraavan ottelun torsta vastaan, kun tulee sitten Kouvolan vieraksi? Toivottavasti ei tee mielenkään osaa näistä tappioista, että ottaa mitään. Torstaina uusi peli ja jumalauta tulee kovempaa, siis se on ihan helvetin parempi. No niin, sitä jäädään odottamaan. Kiitos Juusolla tästä ja loppuverto.
Kiten palaan pelikyltä ja Raimu Rakke seuraavaksi sitten mikin ääreen. Kiten pelit on hyvin perinteisesti ollut aika ennalta arvaamattomia. Välillä kyykettää aika täysin ja välillä napsitaan kärkissä jengeitäkin pisteitä. Että tänään plusmerkkinen esitys vai mitä mieltä itse on kohtelusta? Joo, oli tosiaan ihan positiivinen peli ja on ollut jo jonkin aikaa, että Vimpeli oli tuossa kotona jonkin aikaa sitten ja pelattiin aika positiivinen ulkopeli, mutta Vimpelin ulkokenttä ei pystytty rikkomaan ja sitten käytiin Sotkamossa vierailemassa ja siellä oltiin periaatteessa yli puolet pelistä niin niskan päällä ja sieltäkin oli kotiin tuomisia ja tänään sitten täällä tiedettiin, että oli iso peli kysymyksessä ja annettiin tunteen mennä ja Mentiin vähän tunne edellä ja saatiin hyviä suorituksia alle ja tuossa toisella jaksolla oli pieni musta hetki keskellä jaksoa. Siinä tuli vähän suoritukset rupesi hajoamaan, mutta sitten taas päästiin kokoamaan se sisäpeli ja sitä kautta voittoon. Sen verran täytyy tietenkin sanoa, että iloinen on tuosta Hanneksen lyöntipeli on alkanut toimimaan tuossa ja myöskin Mikkola on Sami tänään näköjään 3-5 onnistunutta, että Sami on tulossa ja sitä me odotellaan. Se on meille iso pelimies mukaan tähän ryhmään vielä tässä vaiheessa kautta ja liukku oli oma liukkuunsa taas, että Ville on fiksu lukkari sanotaanko niin. Kyllä siinä erittäin kattavasti purettu. Seuraava kysymys olisi just ollut, että johtelu omasta sitä ratkesi, mutta se tulikin. Varmaan tilannetta auttoi myös se, että IPVllä ekalla jaksolla tasan 2-3 tilannetta, että näitä ekalla jaksolla on sellaisia ihan merkkipallona esimerkiksi. No se on semmoinen peliä, mikä tässä kuuluu olla, että toinen pistää toiselle kampoihin ja ehkä IPV ei ollut parhaimmillaan siinä sisäpelissä, mutta liukkuista omalta osaltaan tietenkin sotki ja se on hänen tehtävänsä. Ja tämä peli on, niin kuin olen aina sanonut, tämä on suorittamista, tämä on puoliksi yksilöurheilua. Kaveri on mailan varressa, siinä ei paljon tarvitse suorittaa joko onnistuneesti tai sitten epäonnistuneesti. Että tämä on niin pienestä kiinni tämä homma, että aina pelit voi kääntyä kumpaan suuntaan tahansa. Ja sen on näyttänyt tämä sarja, että tässä voi kuka vaan voittaa kenet tahansa. Kyllä tasasta on varsinkin keskivaiheella on tällä sarjassa ja kyllä ainakin omasta mielestä tämän päivän esityksellä niin seuraavassa ottelussa itse pystyy Joensuullekin laittamaan hanttiin ihan niin kuin pistetään nappaa. Joo, se on taas uusi päivä ja uudet kujeet, mutta jokaiseen peliin lähdetään aina omalla tavallaan niin kuin tekemään se alkutyö siinä edellisinä päivinä. Toki tästä ei ole pitkä aika, että huomenna pitää osata lyödä oikeita asioita oikeisiin paikkoihin, niin mä luulen, että sillä se joma taas niin kuin pystytään horjuttamaan. Että taas mennään kiusaamaan isoa niin sanotusti ja mestari tulee kiteelle, niin ei se sieltä kyllä kovin helpolla lähde pois. Että katsotaan, mitä tuleman pitää. Joo, jännää on miten käy. Onko lehdistöllä paljon kysyttävää? Kiitos. Eli Raimo, kotijoukkueen pelijohtaja Jyrki Valle. Niin kuin tuossa äsken vähän sanoinkin, ekalla jaksolla 2-3 tilannetta ja älytön määrä merkkivirheitä. Niillä harvoin jaksoa voitetaan. No joo, juuri näin. Ja siinähän tuli, eli Liukun Villehän siinä sotki meitä niinku pääasiassa ja sitten tuli niinku keulasta heti kahden sekasvuorossa taisi tulla 2 paloa, kun oli numero 3 lyömässä. Ja se aiheuttaa sen, että niitä kolmostilanteet ei ole paljon. Ja se ei niinku oikeastaan missään vaiheessa siinä kaljaksella, niin ei saatu sitä peliä niinku käyntiin. Et se oli vähän tuommoinen niinku ohijakso. Kyllä, välttämättä kärki ei ihan ainakaan koko laajuudella tänään onnistunut silleen, mitä tässä viime aikoina tottunut näkemään, niin ehkä siitäkin saattaa sitten tämä tulos johtumaan. Mutta taas kun me oli tänään ihan kuitenkin ollut vastapireissä, varmaan harmittaa, että ei enempää paikkoja Jerelle saatu. No joo, ekalla jaksolla viimeisessä vuorossa pääsi eka kertaa lyömään kylmänä. Että se kuvastaa myös hyvin sitten, miten se peli on pyörinyt. Kiteen ulkopeliä johti tänään tuttu mies. IPV:stä Petri Tuuva, mitä luulet, sotiks toi jollain tapaa IPV:n peliä tänään tai? No en usko, että kyllä se toi entinen lukkari sotki kyllä niin kuin ehdottomasti enemmän. Näinpä, kyllä liukku oli tosi kova tänään ja otti oikeastaan sana niskaleikin saman tien siinä aikassa ulkopuolossa. Vähän varmaan jäisi siihenkin mukaan siihen sitten, että mitä sitä nyt oikein tapahtuu. No joo, kyllä näin. Ja meillä oli tarkoitus aloittaa niin kuin terävästi, mutta siihen kun lävähti 2 paloa heti, niin se pikkusen niin kuin lamannutti. Näin ei saisi käydä. Kyllä, toka jakso vähän
lähti liikkeelle samalla kaavalla, tai siinä itse sai hyvän alun, mutta IPV kuli kampas pelin mukaan. Siinä näytti, että tässä kuitenkin taistellaan jo jakson pisteistä, mutta ei sitten riittänyt kuitenkaan. Seuraava matsi tosissaan on sitten Kouvolta vastaan täällä kotona torstaina. Mitäs välipäivänä puuhellaan? No huomenna nyt tietenkin reenataan ja palautellaan vähän sen. Mutta sitten pitää olla torstaina kyllä ihan niinku toisen näköinen ilme. Kyllä, mutta torstaina päivä uusi, niin ei täydy tsempit sinne ja palataan torstaina asiaan, ellei lehdistöllä on muuta kysymyksiä. Kiitoksia omasta puolestaan ja lehdistötilaisuus onkin tässä. Kiitos. Kiitos. Asiakasomistajana saat bonusta sähköstä. Imatran seudun sähkön S:n saat sinulle sopivana vaihtoehtona. Markkinahintoja seuraavana S-sähkösopimuksena tai S-pakettina kiinteällä kuukausihinnalla. Lue lisää ja tee sopimukset osoitteessa bonustasähköstä.fi.